15. Kuudes lähtö on Toto 64 pelin kolmas kohde, avaa Toto 4 pelin KG Bergmarks Minne. Lähtö amatöörien Suomen karsinta voittaja. Kaksi parasta valjakkoa on velvoitettu osallistumaan finaalin Jägersruussa puolentoista viikon kuluttua. Ryhmä Elämin vereset 2100 metriä. Voittosumma 19 500–58 500 euroa. Numero 11 ohjastaa Kimmo Sundström. Lähtöauto liikkeelle, starttiin 100 metriä. Lähtö hyväksytään, tiukka kiihdytys, jossa kolme Rambo Rivner Teemu Keskitalon kannustamana kärkeen, kaksi Ulk Delle Selvä tulee toisena, ulkoa toisen radan letkan veturiksi kuusi Capote Emille. Ja ensimmäistä kaartetta mennään. Toiseen ulos 9 Ambrosio, kolmatta kiertaa kaarteessa 5 Sylvester. Ulkoradoilla kierrossa myös 7 Mystic Power laukkaa, 4 Rambaldo Jet jää hänelle saman laukkaa johtavan takaa. Suur suosikki 2 Ulk Delle Selvä on kuitenkin ravi askelillaan, mutta haparoi ja näyttäisi tällä hetkellä olevan ravilla, mutta ensimmäiset 500 metriä kuitenkin takasuoralle täyttävät Rambo Rivnerille aikaan 13.5. Rambo Rivner keulassa, Teemu Keskitalo sitä ohjastaa, toista rataa ilmainen veto apua, numero 5 Sylvester, Mika Ahtiainen kyydissään, johtavaa seuraa 6 Capote Emil Henryan Bolström, toisessa ulkona 9 Ambrosio Jarmo Lukkari, kolmas pari 2 Delle Selv Hannu Korpi, 7 Mystic Power Luis Medelberg. Kuudes lähtö KG Bergmarks Minnen amatööri lähtö Suomen karsinta, kaksi parasta siis puolentoista viikon kuluttua Jägersruussa ajettavaan finaaliin. Joukon johdattaa etu suoralle 3 Rambo Rivner. Se kellottaa 1000 metrin väliajaksi 16.5, ainoastaan 19 mentiin toinen puolikas. Neljännessä parissa ovat 1 Sunsvik Jamsiin, 10 Ripasso Klassiko, toista rataa sitten 8 Carlos Larenta, 4 Rambolda Jetti ja joukon päättää 11 Dennis Poco. Tallikaaretta mennään ja matkaa maaliin on 800 metriä. 3 Rambo Rivner Teemu Keskitalo jatkaa johtopaikalla. Se on hallinnut juoksua juoksun ensimetreistä saakka, rinnalla edelleen numero 5 Sylvester, Mika Ahtiainen toissa ulkona 9 Ambrosio. Sen takaa kärkyy 3.7 Mystic Power ja lähteekin sinne kolmas puolikas takasuoralla vauhdin kiihtyessä. Mennään aikaan 13.5. Nyt laukkaa johtava rinnalta 5 Sylvester. Siellä on 2 Ulk Delle Selv hakeutunut toiselle radalle, mutta on päällä kirjitiloja. Johtama takanaan 6 Capote Emille. Kärjessä yrittää irtiottoa 3 Rambo Rivner ja Teemu Keskitalo repinyt pari mittaa kaulaa. Toiseksi nousee se numero 9 Ambrosio. Sisäradalla edelleen paketissa 2 Ulk Delle Selv. Pelisuosikilla tiukkaa ehtiä kärkimatsiin. 3 Rambo Rivner Teemu Keskitalo kartumassa loppusuoralle ensimmäisenä 9 Ambrosio. Janne Lukkari lähtee kuitenkin vielä takaa ajoon. Rambo Rivner, Ambrosio, siinä näyttää olevan tämän kolmannen 64 kohteen. KG Bergmarks Minnen osalähdön voittaa vääntö, kun 100 metriä maaliin Rambo Rivner johtaa, mutta 9 Ambrosio tekee viimeisen hyökkäyksen ja tulee aivan rinnalle 3-9 ja ykköseksi pitää 3 Rambo Rivner Teemu Keskitalo. Päätöspuolikas aikaan 10.0. Lähdössä hylättiin pitkän laukan vuoksi numero 5 Sylvester. Seitsemännen lähdön esittelyyn aikaa 9 minuuttia. Ja tuomaristo tutkii loppusuoran tapahtumia.
3 Rambo Rivner. Koko matkan johdon jälkeen voittoon. Teemu Keskitalo, kerro vähän sitä lähtökiihdytyksestä. Osaatko, uskotko etukäteen, että pääset suosikki Ulkdelle selven ohjailussa? No ei se ihan päivänselvä ollut, mutta kyllä me vähän uskottiin, että oli valmentajan kanssa puhe, että pääsee pitää koittaa kaikki tai ei mitään, että tämä lähtö pitää voittaa, jos ennätään Ruotsissa pärjätä. No mitä? Mitä sitten tuo loppusorataisto, millä mielin se tapahtuu? No ei tuntu, että hevonen voittaa ihan miten tahtoo ja vähän itsekin annoin sen mennä tuossa vaan ja tein sitten suoralla, se jäi vähän oottelemaan ja mennäisi tulla turhan kiirekin siinä, mutta onneksi piti ykköseksi. No millä mieli Ruotsin finaali? No totta kai hieno lähteä sinne ja toivotaan, että saadaan hyvä lähtöpaikka ja katsotaan sitten miten siellä käy. Onnittelut vuodesta. Kiitos. Tuomaristo tutkii edelleen lähdön 6 tulojärjestystä. Kuudennen lähdön voittaja on selvillä ja voittajaksi vahvistetaan numero 9 Amprocio ja Janne Lukkari. Numero 3 Rambo Rivner siirretään toiseksi loppusuoralla tapahtuneen kaistan vaihdon seurauksena. Seitsemännen lähdön esittelyyn aikaa 5 minuuttia. Etusuoralle saapuu kuudennen lähdön voittaja valjakko numerolla 9 kilpailut Amprocio. Hevosen on kasvattanut Gunnar Christiansen, sen omistaa Shadow Team. Maari Tollikainen valmentaa, Emmi-Noora Lukkari hoitaa ja Janne Lukkari ohjasti voiton. Oikein lämpimät onnittelut. Ja voittoaika 14.1. Voittajaa seremonia paikalla onnittelemassa SHKL:n hallituksen puheenjohtaja Markku J. Jääskeläinen ja Ulhon varapuheenjohtaja Eeva Liuksia.
Toinen lähdössä oli numero 3 Rambo Rivner, kolmas 2 Ulk Delleselv. 9-3-2 tulojärjestys lähdössä 6. Janne Lukkari pääsi kuin pääsikin voittajakehän Ambrogion kanssa. Siinä tuli sijoituksen siirto Rambo Rivnerille, niin kertaa miten sun näkökulmasta toi loppusuora meni. Joo, Teemulla pikkasen auras ulospäin hevonen. Mä joudun koko ajan pikkasen korjaamaan ulospäin ja mullakin hevonen pikkasen painaa sisälle päin, niin en päässyt ajamaan hevosta sillä lailla, niin kuin olisin tuossa lopussa halunnut niin kuin ajaa. Että tuolla kurvista kun tultiin ulos, niin tuntui, että tosiaan että mulla on hevosella vielä voimia jäljellä, että kyllä mä ainakin matsi saadaan aikaiseksi. Matsi saatiin aikaiseksi, mutta tämä nyt kääntyi tällä kertaa näin ja harmi kaverin kannalta, mutta mä en tulojärjestyksiä tee, että meidän kannalta hyvä juttu. Niin ja tietysti kun on sijoituksen siirto eikä hylkäys, niin sekin pääsee sinne Ruotsin derbypäivänä ajattavaan finaaliin. Milläs mielin te lähdette sinne? No hyvillä mielin ilman muuta, että otetaan reissu elämyksien kannalta, että tarvitsee varmaan huomenna soittaa työnantajalle, että löytyisiköhän pari päivää vapaata töistä ja pitkä reissu. Ja tässä on monta vuotta puhuttu talliporukan kanssa, että olisi kiva lähteä ajamaan omalla hevosella tätä karsintaa. Ja aina on ollut sillä lailla, että viimekin vuonna mietittiin Ambrogiolla tulla tänne, kun se on riittävä hevonen meidän mielestä tähän lähtöön, mutta oli sarjoja sitten tuolla meillä päin mielekkäämpiä, mutta nyt ei ollut mitään semmoista sopivampaa ja sarja sattu hyvin ja hevosen vire tuntuu mainiolta, niin mielellään tultiin tätä ajamaan. Ja katsotaan, jos hevonen ei mitään mutkia saatu tuossa viikon aikana, niin kyllä me niin Suomen lippu ylpeänä lähdetään kantamaan sinne Etelä-Ruotsiin. Niin ja kun Kajaanista lähdetään ja loppusijainti on Malmö, niin pitää ajoissa lähteäkin. Joo, siinä on hieman, kun kartastakin katsoo, niin pikkasen aika monta senttiä matkaa karttaakin mitaten, että ei ole aavistustakaan kilometreistä, mutta tie vie perille saakka, että ei tarvitse mennä pitkospuita pitkin eikä näin päin pois, niin varataan aikaa ja lähdetään retkelle ja katsotaan, mitä siellä saa aikaiseksi. Just oikein. Onnea voitosta ja onnea matkaan sinne. Paljon kiitoksia. Esittelyyn aikaa 1 minuutti.